ja sen sellaista. Hoitajathan ei täällä Vietnamissa tee perushoitotyötä, vaan he hoitaa enemmän lääkintuomia ja geriatroita ja kaikkea muuta, mikä poikkeaa taas sitten Suomen sairaanhoitajista. Täällä siis omaiset tekee kaiken, hygieniasta huolehtii, tuovat ruokaa ja kaikkea muuta. Että se on vähän erilaisempaa ja sen takia meillä on myös vähän erilaisempi harjoittelu täällä. Me tehdään yhteensä täällä 2 harjoittelua. Me itse henkilökohtaisesti teen ikääntyneiden harjoittelu sekä kirurgian harjoittelu. Eli, ja me kestää yhteensä 10 viikkoa, eli 5 viikkoa ja 5 viikkoa. Molemmista minun pitää itse tehdä semmoista viikkopäiväkirjaa, eli iltaisinhan minä kirjoittelen sitä tietokoneen aina päivän tapahtumia. Ja, eli täällä harjoittelussa tulee aika paljon käytettyä tietokoneita, minkä avulla me pystytään sitten lähettämään opettajille näitä meidän tehtäviä. Harjoittelujen lisäksi tehdään ammattialan englanti, eli kirjoitetaan siitä 8-10 sivun essei koko tästä meidän tapahtumasta täällä. Eli päästään aika paljon sitten kuitenkin koulutehtävien pariin, vaikkei tää ehkä aina siltä näytäkään, kun näitä postauksia tekee. Mutta joo, tässä nyt seuraavaksi tulee vähän kuvia sitten tästä meidän yliopistosta ja vähän niiden luokkahuoneiden kuvista. Eli nauttikaa niistä ja nähdään ensin.